Moro moro! Tervetuloa kaikki tänne Lattasormen keittiöön. Niin, nyt tässä tehdään tämmöistä sapuskaa, jonka nimi on siskon makkarakeitto. Katsotaanpa mitä aineita siihen tulee. Tuossa on makkarata ja porkkanaa ja kiintiä perunaa, purjua, persilliaa, sipulia. Semmoisia tuotteita. Mä tein tänne sitten seuraamaan tätä hommaa. Saan tämän viritettyä tämän kameran. Ja vaikka noin. Noin, niin siskon makkarakeitto tosiaan. Inflaatio iskenyt tähänkin, täällä on enää 5. Mä muistan, se on aikaisemmin, täällä oli 8. Mutta mä oon aina tehnyt ensin niin, että porkkanat vaan ensin tuonne vetteen kiehumaan ja sen takia kun ne kypsyy vähän kauemmin, mä vettä tänne. Näin. Tuosta vähän kiehumaan. Okei. Mä kuorasen nää porkkanat tässä ensin. Päät pois, päät pois. Noin. No. Tämä on hyvä arkiruoka sillä, että on aika nopea tehdä. Niin kuin keitot yleensäkin on nopeata tehdä. Ja onhan se hyvä. Makkarakeittohan on aina hyvä. Sitten kuitenkin, että miten maustuu. Lihalinikuutiota ei tullut käytettyä kyllä vuosikausi sitten. Ei varmaan 10 vuoteen tai miten tuossa nyt onkaan aikaa. Mutta. Tuosta ensin noin. Ollaan pakkaspäivänä, se on oikeinkin hyvä. Hyvä, ja tätä voi vielä ottaa työpaikaten mukana ja lämmittää sitten kattilassa. Tai mikrossa. Miten vaan. Tuosta ensin noin. Porkkanat lentelee lattiaan. Noin, ja sitten katsotaan tuosta lisää niitä. Vähän huono tämä juuresvesi tähän katsomiseen, mutta en nyt viittinyt ottaa tuolla semmoista isompaa veihtiä. Kyllä täältä vielä mennään. Noin. Tää vielä täältä pöydältäkin nämä loput. Tuonne metsukaan. Sitten vois kuorastaa perunat. Montakohan perunaa on pannut?
Vieläkö sitä kuvaa täällä? Kyllä se vielä kuvaa. Voidaan panna vielä tuosta kuvaamaan noita. Peruna kuorittaa. Sehän valuu lisää tästä. Siiklihan se on hyvä peruna. Ainakin tuommoinen ruokaperuna. Tai niinku päivittäisenä peruna. Mutta nyt näyttää, ettei kaupassa ole ollut rosamuntaa. Se on hirveän hyvä uuniperuna. Olisi ollut vähän isompia perunoita, niin ei niin montaa tarvitsisi kuoria. Mutta mennehän tää tässä. Lähtikö se kiehuu ollenkaan tuo? Mä taisin panna liian pienelle tuon kattilan. Onpa täysillä, niin kyllä se siitä rupeaa kiehuu. Joo, tosiaan lihaliemihommia, niin kun niissä on kaikissa järkiä ja se glutamaatti, niin sen takia ei ole sitten käytetty aikoihin, kun ne kaikki maistuu sitten samalta. Kaikki ruoat, mihin sitä laittaa sitä lihalientä, niin siinä on sitä glutamaattia. Niin sitten se jää se ruoan oma maku tavallaan pois. Että nyt tosin tuli ostettua kasvisliemikuutiota. Kun siinä lujissa on selosteessa, että siinä oli, että ei ole glutamaattia. Niin. Muutaman ruokkaa on sitä kokeiltu ja no se on kyllä mennyt. Mä oon pistänyt puolikkaan semmoisen kuution sinne, että ei liikaa tuu sitä makua. En tiedä, onko tää vainoharhasta, mutta kun ne kaikki samat asiat saa tämmöisellä keittokasviksilla. Tuolla saa sitä makua siihen. Tuohon jäi vielä kuorta. Nää on voinut kuoria valmiiksi, mutta eihän siinä mitään. Kuorittaan tässä nyt. Nyt se lähtee porpakkaan. No. Joo, mä siirryn teidät tänne sivumalle. Mutta täällä tsiikata, että mitä siinä tapahtuu. Seuraavaksi mä sitten tietenkin voisin nämä pilkkua. Ja nyt mitenkään hirveän pientä tehtäistä. Lamppukin olisi passannut tähän, vaan ei ollut yhtään lamppua tuolla kaapissa. Kauppaankin on sen verran matkaa, että tuolta lähtee hakemaan. Mennään nyt ilman lamppua. No.
miten se on, kuuluuko se tuo sipuliruoan laittoon niin teidän mielestä? Ainakin itse laitan sitä melkein joka ruokaan. No. Siitä vähän lähtee. Vielä yksi potaattis. Tää on sitten semmoista, että mä en ole mikään ammattilainen kun tässä kokkaamaan, mutta tämmöisellä kokkiolumeiningillä vuosien varrella kun tullut tehtyä, niin siinä sitä oppii tekemään jonkunlaista. Mä olisi kannattanut varmaan halakasta ensin niitä kupia touhua. Mutta annas tuo pannu tuosta päälle. Tuossa on voita. Vähän voita. Näin ja sitten maidonauta. Mutta tämä on joku tommonen kourallinen sinne. Suolaa tuolla reilusti tuolla noin. Ja kikkomaania. Noin ja siellä. Sitten voisi nämä sipulit tässä alla ottaa. Vähän katsotaan jo hiekkaa. Sitten niitä pötköjä. Semmonen. Kohan ne olisi nuo porkkanat ollut sopiva aika. Noin. Semmonen tulee siihen. Nyt voisi laittaa nuo perunat. Semmoinen
peruna. Rauhassa. Vähän käännellä niitä. Ja mausteita sitten, niin nämä suola tuli jo. Tässä me laitettaisiin. Tällä kertaa pannaan vähän valkoakin. Ihan vähän. Tuon verran. Sitten tässä on Injania ihan vähän. Laitetaan tämmöistä kuin punainen karta. Tämän verran. Joo, mulla ei tuu imuri ollutkaan päällä. Mä piti hirveän isolle laittaa, kun mä tässä kuvaa, että sehän menee kaikki tuonne sen panneet isommalle. Elikkä tänne näin. Mutta en nyt viitti laittaa, kun sitä tosiaan siitä on kuvaa päällä. Moikka, tuossa oli tuohon. Pannaan ne loppuun. Melkein on sopinut paistetaan kaikki kerralla, mutta mä nyt sitten paistun kahdessa erässä. Eiköhän alkaa kylmentyä pannu liian paljon tässä. No joo, sehän sammuu tuo kamerakin arvota saattaa. Mutta nyt se on käynnissä, niin lopuksi tänne yritetään ketsuppia tuonne ruikkaus. Niin tää alkaa kohta näin valmiiksi. Maistetaan viintä vähän se. Potkuksen.
kikkamaan. Näin ja sitten tuosta vielä jämäyttää tuonne päähän. Näin. Joo, semmonen. Sitä keitosta tuli siinä, kun se alkaa valmis olla. Siskon makkarakeitto. Joo. Mitähän tuossa olisi mennyt semmonen puoli tuntia osa. Nippa nappa. No niin. Eipä siinä. Kiitoksia katsojalle, joka on vaivautu kahtaan tämmösen kokkihomman tässä väliin. Moro!